Moikka, moikka, moikka. Ja tervetuloa takaisin, tai tervetuloa mun kanavalle, jos sä oot uusi täällä. Tänään mä ajattelin näyttää teille vähän mun vuoden 2024 suosikkeja. Mä en yhtään tiedä, kuinka pitkä video tästä on tulossa, mutta minut tietäen niin varmaan ollaan täällä jonkin aikaa. Mä ajattelin, että mä myös kokeilen tehdä nyt tälleen softspokenilla, koska mä en ole vielä hirveästi käyttänyt tätä mun kanavalla. Tai mulla on muutamia videoita, missä mä käytän tätä, mutta ei ole kauhean monia, niin kertokaa ihmeessä, että pitäisikö mun käyttää tätä useammin. Olikohan jotain muuta, mitä mun piti sanoa tähän alkuun? Ei varmaan. Mutta ensimmäinen asia, mistä haluan sanoa, että se on ollut nyt tämän loppukesän ja loppuvuoden suosikki, niin tietenkin tää ASMR-kanava, koska mä oon edelleen niin iloinen ja niin kuin ylpeä itsestäni, että mä vihdoin perustin tämän kanavan, koska en mä tiedä, mä olin niin pitkään haaveillut siitä. Mä oon kattonut ASMRää monta vuotta, 7-8 vuotta varmaan 7 vuotta. Ja mä oon tyyli siitä asti aina ollut silleen, että mä haluaisin tehdä oman kanavan ja näin poispäin. Ja nytten sitten vihdoin oli aika. Ja tässä ollaan, mutta siis oikeesti mä oon niin paljon tykännyt tehdä näitä videoita ja mulla on niin paljon ideoita vielä, mitä mä en ois päässyt toteuttamaan, niin ensi vuotta odotellessa. Mutta siis tää kanava on ollut niin ihana ja te kaikki siellä olette ollut niin ihania ja oli niihin siis uskomaton vastaanotto sille mun ekalle videolle, mikä on ihan crazy ja muutenkin, niin kuin, että teitä on siellä ja noin paljon. Melkein 16 000, kun mä kuvaan tätä videoa ja se, että mä aloitin tekemään näitä videoita niin kuin heinäkuussa, mikä on ihan crazyä, mutta mä oon tosi kiitollinen teistä kaikista ja mä oon kiitollinen tästä kanavasta ja tää on jotenkin ollut tosi ihanaa, että mä oon vaan niinku iloinen, että mä oikeesti tein tämän kanavan. Mutta muita ASMR:ään liittyviä suosikkeja, niin mun lempi ASMR-kanava tänä vuonna on ollut siis Luna Bloom, koska hän on varmaan niinku mun all time favorite ASMR-artist. Ja sitten tää Ifien ja eli Xenia ASMR, kenen kautta mä periaatteessa sitten tein niinku tämän kanavan, mutta häntäkin mä olin kattonut jo aikaisemmin, mutta sitten päätin vaan osallistua siihen hänen subscriber special videoon, mistä tämä kaikki sitten sai alkunsa. Mutta siis Luna Bloom ASMR ja Xenia ASMR, niin ne on ehkä mun semmoset comfort-kanavat, mitä mä katon tosi usein ja säännöllisesti. Mä en tiedä, onko teilläkin sellaisia ASMR-artisteja, että siitä tulee vähän niinku semmoinen comfort-artisti, että sitten vaan katsotte sen videoita ja sen videoiden parissa pystyy vaan nukahtaa, vai onko tää vaan joku mun oma juttu. Mutta sitten voidaan ehkä siirtyä näihin muihin tuotteisiin ja tämän ASMR-kanavan kautta mulle on lähetetty tämmösiä niinku PR-lahjoja. Ehkä niitä voisi silleen kutsua, että mulla ei ole niinku maksettu ns. Siitä mitään. Esimerkiksi, että mulla on nyt nämä kynnet päällä, vaan mulle on niinku lähetetty noita tuotteita ja sitten mä oon saanut käyttää niitä näissä videoissa, jos mä oon niinku halunnut. Mutta ne on niinku lähetetty mulle PR-lahjana. Niin esim. Nämä niinku kaikki tämmöiset press-on kynnet, mitä mä oon saanut tuolta Hanakokolta, niin siis nää on ollut ihan niinku, oh my god, koska mä en ite niinku halua maksaa siitä, että mä käyn vaikka jossain laitattaa kynsiä ja sit niitä pitää käydä huolta ja tälleen, niin sitten, että mä voin vaan kotona silleen 10 minuutissa, varsinkin kun mä kuvaan näitä videoita, niin mä voin vaan laittaa nää tietysti silleen nopeasti. Tässäkin ennen kuin mä aloin kuvaamaan, niin mä meikkasin ensin ja sit mä laitoin nää kynnet. Ja nää näyttää näin hyvältä, että siellä nettisivulla on niin paljon kaikki ihania designeja, mutta etenkin nämä valkoiset ja sitten nämä jouluset.
jouluiset punaiset kynnet, mitä tuun käyttää varmasti jouluna. Ja sitten nää on tämmöset basic ihanat tommoset simppelit. Niin mä oon tykännyt ihan sikapaljon noista kynsistä. Ja tää ei oo tosiaan mikään maksettu mainos, että teidän ei nyt pidä niin kun rynniä sinne nettikauppaan, vaan tää on siis ihan vaan mun oma käyttäjäkokemus, että mä oon vaan tykännyt näistä niin paljon, että mulla ei oo mitään muuta kuin hyvää sanottavaa, jos haluu nopeasti. Sä oot lähes johonkin bileisiin. Mä ajattelin just uutena vuotena, että mä laitan niin kun nää. Et mä voin vaan nopeasti just laittaa, sit mä voin ottaa ne illalla pois. Ja sit mä voin taas elää normaaleilla kynsillä, että nää on niin kun tämmöstä pientä kivaa piristystä arkeen. Niin suosittelen kovasti. Ja te tiedätte, että mulla on myös se alekoodi, mitä saa käyttää. Niin sillä saa 15% pois sitten ostoksesta. Että nämä on kaikki käsin tehtyjä, niin sen myös huomaa niin kuin näissä, että musta tuntuu, että jos sä vaikka tilaat nämä samat kynnet, niin ne ei ehkä ole sitten ihan tismalleen samanlaiset, että ne on vähän uniikkeja sitten, mutta mun mielestä nämä on hyvänlaatuiset ja niin kuin tosi nätit. Että niin, suosittelen kyllä. Okei, otetaan vielä tällainen toinen brändi tai toisen brändin tuotteet tässä samalla pois alta, koska nääkin on siis lähetetty mulle. Mä kuvasin yhden semmoisen spa-videon, missä mä käytin näitä tuotteita, mutta oon käyttänyt näitä siitä lähtien, kun sain nämä niin jokapäiväisessä ihonhoitorutiinissa, koska mulla ei koskaan oikein ole ollut mitään ihonhoitorutiinia, että mulla ei ole ollut mitään sellaisia tuotteita, mistä mä oon ollut silleen, että wow, että nämä on niinku game changer ja nämä toimii tosi hyvin. Mutta nämä smoothin tuotteet on ainakin mulle itselle ollut sellaisia, että mun iho voi tosi hyvin. Tai mä huomasin, kun mä aloin käyttää näitä, niin mulle ei hirveästi ole ollut mitään epäpuhtauksia. Toki ne on normaaleja. Ja sitten aina tiettyyn aikaan kuukaudesta, niin niitä saattaa sitten ilmestyä vähän enemmän, mutta muuten ei ole siis ollut niinku, että muuten näyttää niinku hyvältä ja I love it. Ja tää on melkein loppu. Tässä ei nyt näy, mutta täällä on siis oikeasti enää silleen ton verran ehkä tätä tuotetta. No ehkä tosta näette silleen pienen varjon tai heijastuksen. Mutta siis mä oon käyttänyt tätä niin paljon, että nyt mä oon yrittänyt varjella ja säästellä tätä, koska mä en haluaisi, että tää loppuu. Että mä kyllä toivoin joululahjaksi lisää, että katsotaan saanko. Mä tosiaan kuvaan tätä videon nyt ennen joulua, mutta tää tulee sitten joulun jälkeen ulos, niin voipi olla, että pukki on sitten tuonut minulle lisää tätä. Mutta mä käytän aamuin illoin, oli mulla meikkiä tai ei, niin käytän ihan puhdistukseen. Sitten sen ihon puhdistuksen jälkeen niin mä oon käyttänyt tällaista Watermelon Dew Serumia. Toi on hajusteeton, toi Cleansing Balm, ja tää on myös hajusteeton. Niin tää on ollut tosi hyvä. Ja sitten joko tai mä oon yleensä käyttänyt iltasin tätä Beach Barrier Creamia. Tääkin on hajusteeton. Eli tää on vaan ihan perus sellainen rasvavoidemainen tuote. Katsotaan saaks mitä nyt auki näillä kynsillä saan. Eli tällainen ihan perus rasva. Mitä olen käyttänyt siis. Ja sitten aamuisin mä oon yleensä laittanut tän Watermelon Jelly Cream, koska tää on semmonen jellymäinen, eli hyytelömäinen semmonen tuote. Tässä on tosi ihana tuoksu, ja tää on tällaista ihanaa vaaleanpunasta. Niin mä oon laittanut sit yleensä aamuisin ton serumin jälkeen kasvoille. Ja mä oon tykännyt näistä tosi paljon. Siis iso suositus. Ja vielä sanon, että minulle ei ole maksettu siitä mitään, että noista puhun, vaan ne on lähetetty minulle ja käytin niitä videossa, mutta otin ne sitten tietenkin myös käyttöön, koska ei nyt tällaisia helmiä heitetä hukkaan, herra jestas. Mutta sitten muuten yksi tuote, mitä mä oon käyttänyt niin kuin aina ja ikuisesti, ever since niin kuin löysin tän, koska musta tuntuu, että kun mä käytän waterproof, eli vedenkestävää maskaraa, ripsiväriä, niin musta tuntuu, että mun on jotenkin tosi vaikea aina saada noin niin kuin pois tuolta silmistä. Sinne aina jää semmosia mustia skraiduja ja kaikkea. Niin tää Clinicin Take the Day Off Cleansing Balm.
tämän näköinen tuote. Niin tää on niinku ainoa. Musta tuntuu, että tää on semmonen öljypohjainen. I might be wrong. Mutta tää on siis ainoa tuote, millä mä saan aina kaikki ripsarijäämät pois mun silmistä, kasvoista, kaikkialta ja muutenkin kaikki meikit lähtee tällä siis niin kuin ihan älyttömän hyvin. Mä oon käyttänyt tää siis monta vuotta, niin mä varmaan itken sitten sinä päivänä, jos tää joskus lopetetaan niin kuin tuotannosta. Mutta tää on niin kuin ihan mun lemppari. Sitten tästä on semmonen miniversio myös, mikä mulla on aina kaikilla matkoilla mukana, että mä aina täytän tästä isommasta sit siihen pikkupurkkiin. Mutta tää on ihan paras. Niin esim. Tänään nyt kun mä menen peseen meikit, niin mä ensin pesen tällä. Että mä ensin poistan tällä meikit ja sitten koska musta tuntuu, että aina kasvoihin jää jotain, vaikka kuinka hyvin sä oot yrittänyt hinkata ja hangata, niin sit mä käytän tätä Smoothin cleansing balmia. Ja sitten mä sain viime vuonna joululahjaksi mun pikkuveljeltä tällaisen, tää on vähän niinku Foreo, mutta tää ei oo Foreo, tää on Mini Tokmannin tämmönen lifestyle-brändi, mutta sain siis joululahjaksi tän mun pikkuveljeltä viime vuonna. Niin nyt vihdoin, kun minulla on tämä ihonhoitorutiini, niin olen sitten tätä alkanut käyttämään, varsinkin kun on meikkiä, niin sitten tätä laittanut kasvoille ja sitten tällä pessy, että tämän voi laittaa siis päälle. Että tää pitää semmoista tommoista tärinää, tai tekee tollaista tärinää, niin sitten sillä saa hyvin pestyä nassun. Että tätä mä yleensä käytän silloin, jos mulla on meikkiä ollut kasvoissa, niin sitten lähtee ainakin kaikki tollaset jäämät pois. Sitten vielä tällaisen ihonhoitoon liittyen on tämä Nuxen Very Rose Refreshing Toning Mist, mitä mä heitän sitten vielä tämän kaiken jälkeen kasvoille. Tätä mä tykkään käyttää myös, niin kun, jos mä oon vaikka käynyt suihkussa, niin sit jos mä haluan vähän refreshing, mä menen vessaan, mä katon sinne ylähyllylle, missä mulla on noita tuotteita, mä silleen, että vois laittaa tota, mutta yleensä just aamuin illoin heitän toning mistit nassulle, niin tästä oon tykännyt. Tätäkin on enää aika vähän, ja tätä on vissiin nykyään semi vaikea saada, että mun yksi kaveri nytten toi tätä mulle laivalta lisää, ja mun äiti tykkää myös tästä tosi paljon, niin mä ostin tätä sille joululahjaksi. Ja tässä nyt voin tietenkin sanoa tämän, koska tämä tulee joulun jälkeen ulos tämä video, niin en paljasta nyt sitten lahjaa, jos äiti ehkä tämän videon katsoo, niin toivottavasti äiti tykkäsit lahjasta. Tai lahjoista muutenkin. Mutta tää on siis hyvä tuote, kuten noi kaikki edellä mainitutkin ovat. Mitäs muuta sitten vielä ihonhoitoon liittyen, niin nää on Normalista tämmösiä pimple patcheja, mitkä siis legit toimii. Mulla oli esim. Just tyyliin toissapäivänä semmonen valkopääfinni, you know. Ja niitä tulee. Niin tällaisen kun laitat vaikka illalla siihen finnin päälle, niin sit yön aikana tää tekee jotain ihmeitä. Ja sitten aamulla se on jo niinku paljon tasaisempi. Sit yleensä mä heitän vielä siihen toisen päälle, mutta mä ite tykkään. Nää on niin söpöjä. Katsokaa. Niissä lukee kaikkia tollasia söpöjä. Ja niissä on tällaisia söpöjä kuvioita. On sitten kaariperhosia, hymynaamoja, tommoset pusuhuulet. Take care, go away pimple. Niin sitten tollasen, kun släppäät siihen finnin päälle. Niin näitä saa siis Normalista ja näistä on myös semmosia niin kuin läpinäkyviä versioita. Et ei oo tällaisia hauskoja kuvioita. Ja nää tuoksuu semmoiselta tosi fresh. Et en mä tiedä, ehkä näissä on joku semmonen ihmeainesosa, mikä sitten kuivattaa. Koska jossain kohtaa mä käytin siis hammastahnaa. Sekin toimii. Että se niinku jotenkin kuivattaa sen. Mutta näähän on nyt siis niinku paljon söpömpiä tällaiset, mitä on niinku oikeasti tarkoitettu tähän tällaiseen
Tai en ehkä laittaisi hammastaan. Mut normaalista saa näitä, missä on näitä söpöjä kuvioita ja sitten ihan niitä semmosia läpinäkyviä, niin kannattaa siis kokeilla tuollaisiin yksittäisiin epäpuhtauksiin, mitä tulee kasvoille. Et mä en ehkä lähti suosittelemaan millekään akneiholle, että siitä kannattaa sitten ihan puhua vaikka jollekin, että jos sulla on joku lääkäri, kuka osaa sitten sanoa, että kannattaako näitä käyttää. Mutta siis tälleen, että jos sulla nyt tulee tänne johonkin leukaan vaikka joku finni, niin siihen varmasti voi ihan hyvin niinku käyttää. Mä oon tykännyt näistä kyllä tosi paljon. Ja mun poikaystävä, aina kun mä laitan tällaisen, niin hän on jotenkin niin symppistä. Hänen mielestään on niin söpöjä nämä, missä on nämä kuviot. Mä muistan joskus mä kysyin siltä, että kumpia mä niinku ostan, niin hän sanoi, että näitä, missä on nämä kuviot, koska ne on niin söpöjät. Ei niitä läpinäkyviä, mutta molemmat toimii siis yhtä hyvin. Sitten ehkä vähän hair care. Tää hiusöljy on myös ollut sellainen, mitä mä oon käyttänyt niinku ihan super monta vuotta. Mulla on luonnonkihäärät hiukset. Mä en halua, että mikään curly hair police nyt hyökkää tänne ja sanoo, että no itse asiassa ei ole, koska mä tosi harvoin pidän mun hiuksia silleen, koska mä en jaksa tehdä sitä curly girl metodia mun hiuksille, niin mä tänään tosiaan kävin kampaajalle, niin sen takia mulla on tällaiset laineet hiukset. Mutta on siis kiharatukka, mikä on tosi pörrönen ja kuiva, etenkin täältä latvoista, niin se tarvii vähän rakkautta, niin tähän hiusöljy on maailman paras. Maailman paras hiusöljy, tää on vähän sama asia, että jos tää joskus lopetetaan, niin varmaan itken, että jos mä joskus kuulen, että tää loppuu, niin mä varmaan sitten stack uppaan for life. Mutta tää tuoksuu siis tosi hyvältä. Siis tää tuoksuu siltä, että tää nimi on Luxe Oil, niin tää tuoksuu siltä, että tää on Luxe Oilia. So good. Mutta siis tää on Vella-sarjan tai merkin Vella. Ja tästä on mun mielestä myös olemassa niinku shampoo tai hoitoaineita ja sellaisia, mutta mä itse tykkään tästä hiusöljystä. Mä käytän tätä niinku aamuin, illoin, suihkun jälkeen. Ihan vaan, jos musta tuntuu siltä, että oi voi, että onpas nyt crispy tukka tai ihan sikakuiva ja pörrönen, niin sit mä vaan laitan tätä ja sitten latvoihin. Et ei kannata laittaa niinku tänne, tietenkään tänne ylös, koska tää on öljytuote, niin rasvottuu sitten helposti. Mutta tää on niinku, mä en tiedä mistäkään, mä ekan kerran varmaan joskus kampaajalta, mutta tätä saa ihan vaikka niinku Sokokselta ja varmaan Prismoista ja Sittareista ja Stockmannilta. Tääkin on ehkä vähän silleen kalliimman puoleinen, niin kannattaa olla joku tarjoushaukka ja sitten just vaikka jostain hulluilta päiviltä tai 3+1 päiviltä tai sitten synttärilahjaksi tai muuten. Itse aina hyödynnän tällaisia mahdollisuuksia, että esimerkiksi nyt joululahjaksi pyysin tätä lisää, koska tämähän on kohta loppumassa, koska mä oon niinku ihan suurkuluttaja. Mä käytän tätä niin paljon, että menee monta putelia vuodessa. Hiuksiin liittyen myös. Mä oon tykännyt tästä Garnier Fructis-sarjasta. Mulla on tähän myös noi shampoo ja hoitoaine. Mutta erityismaininnan halusin antaa tälle niinku hair maskille. Tästäkin löytyy siis monia eri tuoksuja. Mutta itse valitsin tämän aloe veran myös niihin shampoo- ja hoitoaineisiin, koska tää tuoksuu niin hyvältä. Siis I wish, että te voisitte niinku tuoksuttaa tosta ruudun läpi, että miltä tää tuoksuu, koska tää tuoksuu niin hyvältä. Tää on siis tämmöstä aika niinku paksua tököttiä. Mutta semmonen tipsi, mitä mä nyt halusin tässä niinku jakaa, että mitä mä oon itse tykännyt nyt käyttää tätä, koska meillä ei ole täällä Turun kämpässä siis saunaa. Ja mitä mä yleensä teen, koska mulla on kiharatukka, niin kotikotona yleensä pesen hiukset. Sitten mä laitan hoitoaineen tai jonkun tämmöisen hair maskin. Laitan hiukset jotenkin silleen nutturalle.
ja sit pyyhkeen päähän, tai sit on semmosia niin kuin ihmemyssyjä, mitä voi laittaa. Niin sit mä menen sen hoitoaineen ja hairmaskin kanssa saunaan, että se saa kunnolla niin kuin imeytyä ja vaikuttaa. Mutta kun täällä ei oo saunaa, niin mitä mä oon nyt kekannut on se, että vaikka kun mä teen pilateksen ja on hiustenpesupäivä, niin sit mä laitan ennen kuin mä teen sen pilatestreenin, niin mä otan käsiin ja laitan vaan tänne latvoihin niin kuin ihan kunnon niin kuin setit. Niin sit kun mä teen sen pilateksen ja kun mä oon laittanut sen tänne nutturalle, ton mun tukan, niin sit se voi vaikuttaa sillä aikaa vähän samaan tyyliin kuin että mä olisin siellä saunassa. Niin sit se voi vaikuttaa ja imeytyä sinne mun hiuksiin samaan kun mä treenaan, kun mä menen kuitenkin pesee hiukset. Niin se on niinku sellainen. Tai toinen, mitä täällä voisi esim. Tehdä, on vaikka tehdä semmoisen slick hair bun, niinku, että jos sä haluat slick back hair, niin tätä voi mun mielestä käyttää myös siihen tarkoitukseen. Että sit jos sulla on vaikka joku kotipäivä, että sulla on hiustenpesupäivä illalla, niin sä voit vaikka tehdä semmoisen slick hair bunin tolla, niin sit tiedätkö, se oikein kunnolla imeytyy sen päivän aikana sun hiuksia, ja sitten kun sä käyt peseen, niin ne on semmoset ihanan pehmeät ja ravitut. Niin iso suositus tälle sarjalle, ja kyllä mä suosittelisin noita muitakin tuotteita, että ne shampoo ja hoitoainekin, niin ne tuoksuu niin hyvältä. Että mä aina oikein innolla niin ootan sitä, että mä pääsen peseen hiukset, koska sitten mun hiukset tuoksuu niin hyvältä sen jälkeen. Iso suositus tälle, varsinkin just, että jos ei ole saunaa. Ja haluaa vähän niin kuin kosteuttaa hiuksia, niin tommonen on ihan hyvä niin kuin tapa. Et mä en tiedä, mitä mä en ole niin kuin aikaisempina vuosina niin kuin keksinyt tällaista, mutta sit mä joku päivä oli vaan silleen, että näinhän voi tehdä. Sitten lisää beauty products. Mä en tiedä, mihin mun lip liner meni, koska mulla on tätä, siis nyttenkin on tätä Kylie Jennerin lip gloss, huulikiiltoa huulissa ja lip lineria. En tiedä, mihin lip liner meni, mutta suosittelisin sitäkin, jos sen löytäisin. Onko se täällä? On se täällä. Se oli mun vihkosen alla. Niin, tää on vähän niinku semmonen lip kit. Mun mielestä nää on eri sävyt. Tämä on High Gloss 319 Diva-sävy. Ja tää on mun mielestä 700 Bare. Et nää ei nyt oo ihan niinku samasta setistä. Mutta tän kanssa tuli myös se semmonen liquid lipstick, joka on tuolla mun kassissa. Mä en nyt jaksa käydä hakea sitä. Mutta suosittelen siis näitä Kylie Jennerin tuotteita. Tää on ehkä ainoa niin kuin, mikä tää on? Huulien rajauskynä, mitä mä oon käyttänyt. Me oltiin äitin kanssa Puolassa keväällä, niin siellä mä yritin etsiä jotain samansävyistä kuin tää, niin tietysti mä tein tämmöset swatchit mun käsiin. Ja sit kun oli aika pyyhkiä semmosella cleanserilla ne pois siellä kaupassa, niin tää oli ainoa, mikä siis jäi. Että tää kyllä pysyy. Ja mä muutenkin tykkään niin kun tästä sävystä ainakin itselläni, ja niin ei ole mitään huonoa sanottavaa. Että itse tykkään, että tätäkin mä toivon nyt lisää, tätä huulikiiltoa, koska tää on niin kuin finito. Siellä ei ole enää paljon muuta kuin pohjalla, niin musta tuntuu, että tähän ottimeen ei enää tuu tuota tuotetta kunnolla, että mä joudun aina silleen kaivamalla kaivaa, mutta ei ole nyt oikein loppuvuodesta tullut käytyä missään, että ainoa mihin mä niin kuin tätä on nyt käyttänyt, niin on, kun mä meikkaan näitä videoita varten, mutta nämä ovat olleet lempparit siitä asti, kun äiti ne minulle jostain laivalta toi, että kun mä olin silleen, että sieltä saa Kylie. Mun mielestä sitä ei vielä ollut silloin tullut Kiksiin tai mihinkään tämmöiseen, mutta nyt näitä mun mielestä saa Kiksistä. Ehkä Stokkaltakin, voin olla väärässä, mutta ovat kyllä olleet niin kuin tämän vuoden lemppareita myöskin. Sitten toinen meikkiin liittyvä asia on tää, no siis sais repiä mun kuolleista käsistä varmaan sen Deep Brow Pomadein. Mulla ei nyt oo sitä tässä. Ehkä mun olisi pitänyt ottaa se, mutta se saa tällainen special maininnan tälleen ohimennen, että se Anastasia Deep Brow Pomade, mitä mä oon käyttänyt siitä asti, kun varmaan joku Zoella, eli Zoe Sag, niin kuin mainosti sen jossain vlogissa joskus vuonna 2013-2014, niin siitä asti mä oon käyttänyt sitä.
Sitäkin olisi varmaan itse asiassa pitänyt toivoa lisää, koska se on loppumaisillaan. Niitäkin olen monta purkkia niin kuin tässä vuosien aikana kuluttanut. Mutta sitten uusi rakkauteni on tää Anastasia Beverly Hillsin Brow Freeze, eli tämmönen kulmakarvakeeli, mikä on tämmöisessä purkissa. Koska mä tykkään, että mulla on tämmöiset fluffy browsit, niin tää ainakin pitää sitten nämä karvat niin kuin paikoillaan koko päivän. Ja mä tykkään laittaa tätä siis vaan tähän eteen. Et kun jossain kohtaa oli se So Brow trend, niin mä tein myös niinku kulmakarvat silleen, että mä vetäisin noi kaikki niinku ihan slick back, mutta sit jossain kohtaa mä se, että mä en oikein tykkää, miltä se niinku näyttää. Niin sit nyt mä aloin vaan tekee silleen, että mä laitan tähän eteen, että tulee vähän sellainen fluffy look, koska mulla on niinku semi-fluffy niinku kulmakarvat, mutta sitten, että tällä ainakin niinku pysyy hyvin. Ja sit mä käytän semmoista, mulla oli jossain kohtaa ripsien pidennykset, niin semmoista ripsiharjaa käytän sillä, että laitan sillä pikkasen, ja sit mä yleensä tälleen sormilla vetäsen ne tolleen tasaiseksi. Sit kun se on vähän kuivunut, että siitä on tullut tolleen sticky, että se pysyy. Mutta suosittelen tätäkin. Tai niinku oon tykännyt itse käyttää tätä, niin suosittelen. Tääkin on aika riittosa, että tätä ei ihan hirveän paljon tarvii laittaa. Että less is more. Sitten pitää vähän ottaa vettä. Mä en tiedä, onko tää jopa niinku rankempaa puhua tälleen soft spokenilla kuin kuiskaten. Mutta tää Kylie Jennerin Cosmic hajuvesi. Tää on ehkä ollut mun tän vuoden lempihajuvesi. Mä oon yrittänyt varjella ja säästellä tätä. Mä sain tän synttärilahjaksi huhtikuussa. On sitä jonkin verran mennyt, mutta tää tuoksuu niin hyvältä. Musta tuntuu, että mä käytin tätä niinku töissä yhdessä vaiheessa. Niin sit kaikki oli silleen, että mitä sinulla on päällä, että mikä tuoksu tämä on. Ja sit kaikki rakastui siihen siellä töissä. Niin jos teillä on missään mahdollisuus päästä siis tätä tuoksuttamaan, niin tuoksuttakaa ihmeessä. Siis tämä on niin hyvä tuoksu. Tai en ole varmaan ikinä. No siis on muitakin hyviä hajuvesiä, mutta tää on ollut niinku mun tämän vuoden ihan lemppari. Että varmaan nyt taas otan sitten mukaan joululomalle. Että mä oon yleensä käyttänyt tätä, jos on ollut jotkut juhlat tai niinku bileet tai näitä, jos mä oon ollut siellä, että mä haluan tuoksua niinku superhyvältä, niin sit mä oon käyttänyt tätä. Olen käyttänyt tätä. Ja tää on niin hieno mun mielestä tää pullokin. Tää on se pikkuversio. Tästä on sit semmonen isompi pullo myös. Tää on ehkä vähän mähmässä tää korkki. Tää ei nyt, ja nyt mä mähmään tän myös mun käsillä, mutta tää on mun mielestä niin söpö. Ja tuoksuu ihan älyttömän hyvältä. Mä en osaa jotenkin kuvailla, että miltä tää niinku tuoksuu, että paras on, että menee itse tuoksuttamaan niin. Ja sit myös voi olla, että tää ei ehkä toimi sun iholla, koska hajuvedet niinku välillä voi tuoksua ihan eriltä. Mutta itse olen siis tykännyt tästä tosi paljon. Toinen hiuksiin liittyvä asia. Paplarit. Varsinkin nyt kun mulla on nämä face framing pieceit tässä, tämmönen pikku otsis, niin sitten aina kun mä meikkaan, niin mä yleensä laitan mun hiukset silleen tänne oottelemaan siksi aikaa, että et niihin vähän tulee jotain. Nyt nää on tosiaan kampaajalla tehty, mutta sillä tulee ihan kiva luukki. Mä haluaisin oppia, ehkä ensi vuoden mun tavoite voisi olla, että mä opettelisin laittaa hiuksia, koska mä en oo oikein ikinä jaksanut ja osannut ja mitä näitä nyt on. Niin ehkä mä voisin ensi vuonna opetella jotenkin laittaa mun hiuksia paremmin. Mutta tätä olen nyt ruvennut tekemään sitten, että rullailen tolleen ylös noin meikkauksen ajaksi. Ja sitten tulee ihan semmonen kiva Curtain Bangs-luukki. Että olisi kiva osata laittaa hiukset vaikka silleen niin kuin Sabrina Carpenterillä, mutta ehkä siihen tarvisi sitten jonkun semmoisen kunnon
kunnon laitteen. Mitä minulla ei ole? Mulla on vaan suoristusrauta. Ei ois kiharrit. Joo. Mä tuossa mainitsinkin aikaisemmin, että varmaan sen Deep Brow Pomadein repäsin joskus Zoen jostain videolta. Mä en tiedä, onko siellä ketään niin kuin sielun siskoa kanssa eläjää jotakin. Kuka on myös katsonut näiden brittiläisten niin kuin videoita silloin joskus 2013 eteenpäin. Ja mä oon siis nytten taas niin kuin ihastunut ihan täysin, kun Zoe teki syksyllä Vlogust, eli Vlog August, että hän kuvasi koko elokuun videoita, vähän niin kuin silleen Vlogmas-tyyppisesti. Niin sitä oli tosi ihana katsoa, ja nyt hän tekee Vlogmasia. Ja mä oon muinakin vuosina sitä seurannut, mutta nyt hän ei ole pariin vuoteen sitä tehnyt. Niin nyt jotenkin on on ollut tosi ihanaa seurata sitä, koska musta tuntuu, että mä oon niin kyllästynyt semmoiseen nopeatempoiseen scrollaamiseen, niin on ihana, että on joku semmoinen 30-40 minuutin video, minkä sä voit vaan laittaa päälle. Ja sit mä oon yleensä niinku just viime yönä tyyliin niinku otin ton mun peiton tähän ja laitoin kynttilän palaa ja sit mä vaan katoin niinku sitä vlogia. Että voi vaan niinku rauhoittua siihen se videon pariin, niin se on ollut jotenkin tosi ihanaa. Että mä en oo nyt hirveästi jaksanut edes käyttää TikTokia, koska se on niin... Siis jos mä avaan sen appin, niin sit mä oon siellä joku 2-3 tuntia, koska sinne on vaan niin helppo jämähtää. Niin mä oon katsonut nyt niitä Zoen videoita ja silleen, että melkein joka päivä. Eilen mä katsoin aika monta videoa, niin mä oon melkein niinku ajan tasalla niissä Vlogmas-videoissa, että varmaan kohta voin alkaa katsoa tämän loppuajan sit aina sitä mukaan, kun video tulee ulos. Mutta joo. Mitäs muuta mulla oli vielä? Sitten mä tykkään itse ottaa tosi paljon kuvia. Mä oon ehkä meidän semmonen kaveriporukan kuvaaja ja ikuistaja, että mä tykkään ottaa muista kuvia ja hetkistä kuvia ja tälleen, niin mulla on tämmönen Canonin digikamera, tämmönen kunnon vanhan mallin, niin tällä saa tosi ihania kuvia. Meillä oli esim. Tää mukana, mulla on myös toinen. Mä yleensä otan aina ne molemmat mukaan, koska tää toinen on tämmönen akullinen ja se toinen toimii pattereilla, niin sit jos toisesta loppuu akku, niin sit voi aina pullauttaa sen toisen kameran. Mutta tää mulla oli esim. Kesällä meillä mukana siellä meidän viikon mökkireissulla, niin sitten mä aina laitan tämän vaikka johonkin ja sanon, että ottakaa täällä kuvia, tai sitten mä vaan repsin täällä kuvia. Niin sitten jää ihania muistoja. Että yksi asia, mitä mä haluaisin myös tehdä, on, että mä teettäisin semmosia valokuva-albumeita niistä kuvista, mitä on tullut otettua. Niin sit ois silleen niinku muistoja, kun musta tuntuu, että puhelimen välillä kun ottaa, niin ne kuvat vaan niinku jää tonne ja sit sä et tee niillä mitään. Niin sitten olisi ihan jotenkin teetättää niinku kaverille muistoja. Vaikka siitä meidän mökkireissusta silleen, että veisi sen sinne mökille sitten. Se on mun poikaystävän perhemökki, missä me yleensä ollaan oltu, niin sitten, että se olisi siellä se kuva, se valokuva-albumi ja sitten sitä voisi aina selata. Että voisi katsella, että mitä on niinku tehnyt. Mutta tää on yleensä ollut mulla niinku menossa mukana. Siinä meidän tupareistakin otin kuvia tällä. Niin oon tykännyt. Varmaan jostain kirppikseltä ihan hyvin voi löytää jotain tämmösiä vanhoja kameroita. Et yhdessä vaiheessa oli se semmoinen filmikamerabuumi, mutta tässä on se hyvä, että tässä ei tarvitse teetättää niitä kuvia, vaan tässä on toi muistikortti, vanha kunnon muistikortti, minkä voi tökkää. Mulla on semmoinen adapteri, niistä mä vaan siirrän ne mun Mäkille ne kuvat, että sit ne on niinku tuolla niinku pilvessä ne kuvat. Mutta tommonen on mun lempitapa ottaa kuvia ja ikuistaa hetkeä, että mä en tiedä, onko mulla ollut tänä vuonna sellaista hetkeä, kun mä unohdin ottaa. Ehkä johonkin on unohtanut ottaa, mutta yleensä mulla on toi aina mun laukussa siis, että ihan sama mihin mä menen, niin sit mulla on toi mukana, että saa otettua niitä kuvia. Et mieluummin mä yleensä otan tolla kuin puhelimella sitten, jos on jotakin. Sitten tämmönen ihan outrageous suosikki on Butterin tämä Juiced Breeze Peach Lemonade energiajuoma.
mä yhdessä vaiheessa join tosi paljon Red Bullin sitä Peach. Se semmonen vähän rusehtavan näköinen tölkki. Mut sit mä join sitä niin paljon, että se rupesi maistua saippualta. Se olisi varmaan muuten päässyt tähän videoon, mutta sitten kun mä join sitä niin paljon, niin sitten mä pilasin sen itselleni. Niin sitten mun piti etsiä korvaava tuote, niin sitten mä tein monta makutestiä, että kuka pääsee jatkoon, niin sitten tästä tuli nyt sitten mun lemppari. Ja tästä on semmonen oranssi versio myös, mun mielestä se ei ole niin hyvä kuin tää. Että tämä on hyvä. Ja toinen tämmönen kofeiinipitoinen juoma on jääkahvi. Siellä me saatiin tuparilahjaksi mun äitiltä iskeltä kahvin keitin, niin mä oon nyt sitten alkanut tekemään aina jääkahvia. Että jos mulla ei ole energiajuomaa, niin mä oon tehnyt jääkahvia. Että semmoinenkin suosikki on sitten nyt löytynyt. Mä en oikein muuten juo kahvia. Että mä en juo mitään mustaa kahvia, tällaista peruskahvia. Että ainoa mitä mä juon kahvia, niin on jääkahvi. Ja kesälläkin tuli tehtyä aika paljon, niin se on ihan kivaa. Mitäs muuta? Olikohan mulla mitään muuta? No sit tämmönen niinku hassu juttu, että kun pitäisi juoda päivän aikana, onko se litra vai 2 vettä, niin mä oon nyt löytänyt tavan, miten mä juon vettä, niin mulla on tää tämmönen, mä en tiedä onko tää litran juomapullo vai paljonko tässä niinku on kamaa sisällä, mutta siis mä oon nyt alkanut laittaa tänne jääpaloja siis tänne sekaan. Ja sit mulla tulee juotua se, kun mä tässä nyt pelailen tai teen gradua tai mitä ikinä. Niin mä yleensä käyn niinku täyttää tän. Ja mä yleensä juon just sillä joku pari näitä päivässä. Se ennen mä en hirveästi juonut vettä. Niin nyt tää on jotenkin pelastanut mun veden juonnin. Ja sit sekin, että sen pitää oikeasti olla niinku jääkylmää. Että siellä pitää olla ne jääpalat. Tai mun mielestä se maistuu sit jotenkin oudolta, jos se ei oo niin kylmää. Tää on kans ihan hauska toi on vähän kauhean näköinen, kun siinä on tommonen silikooninen, niin se on ihan väriäntynyt toi, mistä niinku sä juot. Mutta muuten niinku tykkään tosta, että mä en tiedä yhtään mistä toi, mä varastin sen äitiltä sen juomapullon, että sorry mom. Ja sit en mä tiedä, tämmösiä, mistä mä en nyt voi niinku näyttää mitään, niin jotain sarjasuosituksia, niin mä itse tykkäsin tosi paljon siitä Netflixin One Day-sarjasta. Se oli semmoinen minisarja. Se oli ihana ja heartbreaking. Että se oli tosi hyvä. Sitten Arcane oli kanssa ihan superhyvä, että sitäkin siis sen kun oli niinku kattonut. Mä en ollut kattonut sitä ekaa seasonia silloin kun se tuli, niin me katsottiin mun poikaystävän kanssa vähän niinku bingeattiin ne molemmat kaudet, niin että oli Tunteiden vuoristorata ja se sarja. Oli myös se One Day, että siinäkin mä itkin ihan hullun lailla, koska mä oon vähän tämmönen niinku tunteellinen siili. Ei vaan siis mä oon niin sensitive, että mä itken aina niinku kaikessa melkein mitä mä katon, mutta siis se oli tosi ihan älyttömän hyvä se Arcane, että anna niinku ison suosituksen, että kannattaa se tsekata. Siinä on ihan huikea animaatio ja se art style ja kaikki ääninäyttelijät ja kaikki niinku. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos olette kattonut Arcanein, niin mitä tykkäsitte siitä. Ja ei saa spoilata siellä mitään. Tai jos joku täällä nyt innostuu, niin kertokaa vaikka, että mitä tykkäsitte siitä. Ja sit muuten tämmösiä, koska itse olen ollut hardcore Marvel-fani silloin Good Old Days, kun oli Infinity Saga. Ja se oli hyvää elämää silloin, kun ne leffat oli vielä hyviä, niin jotenkin nyt kun tuli toi Deadpool ja Wolverine, niin se vähän herätti sellaista toivoa siihen, että voiko näistä leffoista nyt vielä sitten niin tulla jotain, että voiko nämä leffat nyt sitten jatkossa olla ihan hyviä, niin se oli tosi hyvä elokuva. Sitten ehkä vähän semmonen, mä en tiedä onko moni kuullut siitä, siinä oli Ryan Gosling.
toi Fall Guy, semmoisesta stuntmanista kertoi se elokuva, niin se oli tosi hyvä. Ja tietenkin Dyyni 2, eikö se tullut tänä vuonna? Se oli tosi hyvä. Siitä tykkäsin. Odotan innolla, miten se sitten jatkuu. Mä en tiedä, oliks mulla, mun pakko luntata täältä, että oliks mulla mitään. Sitten mulla on yksi sellainen leffa, minkä mä haluaisin vielä katsoa, missä on Andrew Garfield ja Florence Pugh on We Live in Time. Niin se mä haluaisin katsoa. Se meni leffateattereissa, mutta mä en kerennyt mennä katsoa sitä sinne. Niin pitäisi jostain se tonkia, että sen haluaisin nähdä, koska se vaikutti tosi semmoiselta surkuleffalta, että missä varmaan tulee kaikki fiilikset sitten pintaan, niin mä nyt kaipaan sellaista. Jos olette nähnyt We Live in Time, niin kertokaa ihmeessä, että oliko se hyvä. Sitten mä halusin sanoa tyyliin vielä jostain pleikkapeleistä, että mä pelasin Life is Strange 1, että sitä mä en ollut vielä pelannut. Mä oon pelannut 2 ja True Colorsin, jos täällä nyt on joku, kuka tietää peleistä. Mutta Life is Strange, ne on niinku tarinapelejä, missä sä saat tehdä valintoja ja sitten ne sun valinnat vaikuttaa siihen pelin kulkuun ja että miten se niinku loppuu. Niin pelasin sen 1 ja se oli tosi hyvä. Siis se oli ihan älyttömän hyvä, niin nyt siitä tuli se, katsokaa kun mä mietin, kun se oli niin hyvä. Tuli se Life is Strange Beyond Exposure, se uusin, niin mä haluaisin sen pelata myös, mutta nuo pelit tuppaa maksamaan nykyään niin paljon, niin ei ole ollut vielä sellaista chanssia, että mä olisin sen ostanut, mutta se on niin kuin mun listalla, että mä haluaisin sen pelata. Ja sitten tietty nämä mun pelit, mitä mä nyt tässä pelaan niin kuin joka päivä on Fortti ja OV. Ja sitten nyt tuli se Marvel Rivals, niin sitäkin on tullut pelattua, että ne on ehkä niin kuin semmoiset mun top tämän vuoden peliä. Mä en tiedä, oliko mulla mitään muuta. Siis mä pelasin Hogwarts Legacyn. Se oli tosi hyvä, mutta jotenkin, en mä tiedä, mä olisin kaivannut siltä niinku jotain lisää. Että se oli vähän silleen pliisu. Tai se oli niinku hyvä peli, mutta siitä puuttui jotain. Ja sit mä grindasin siitä platinaa, niin sit siinä oli niin paljon niitä Merlin challengeja, että mä niinku konahdin siinä vaiheessa, kun olin tehnyt ehkä joku silleen 20. Ja niitä oli siinä pelissä joku 90 tyyliä. Niin sitten se vähän myös pilasi ehkä multa sen pelin. Mutta niinku peleihin liittyen muuten niin Forti OV ja sitten Rivals, mikä vasta niinku tuli, niin pääsevät kyllä nyt tänne suosikkeihin. Ehkä mun pitää myös nyt silleen niinku tapahtumista vaikka sanoa. Tai mun mielestä on silleen hauskaa, että mä nyt kerron teille, mitkä oli mun lempitapahtumat tältä vuodelta. No mitä mä tietenkin odotan, on uusi vuosi, mutta sehän on sitten periaatteessa niinku vuoden vaihteessa, että mihin se sitten lukeutuu tai lasketaan mukaan, niin I don't know. Mutta siis meillä oli semmoiset risteilysynttärit keväällä, niin siellä oli ihan älyttömän hauskaa. Toivoisin, että voitaisiin mennä nyt keväällä sitten uudestaan viettää mun ja mun poikaystävän synttäreitä laivalle, Ruotsi-risteilylle. Niin katsotaan, jos päästään taas lähteä porukalla. Ja sitten tää toinen vuoden kohokohdista, kesän kohokohdista oli tää mökkireissu, mikä me ollaan tehty nyt monta vuotta putkeen. Me käytiin ekan kerran 2017. Ja sitten me ollaan siellä aina viikko kaveriporukan kanssa. Niin siitä voi nopeimmat laskea, että monta vuotta ollaan siellä käyty. Yhtenä vuotena käytiin 2 kertaa. Mutta se on ihmisen parasta aikaa, kun sinne pääsee kavereiden kanssa. Mutta joo. Ja ehkä myös tämä muutto tähän uuteen kotiin täällä Turussa, niin se oli mukaan. Meillä ennen asuttu mun poikaystävän kanssa niin yhdessä samassa meidän omassa kämpässä. Niin nyt sitten vihdoin tuli tällainen mahdollisuus, kun mä teen gradua, niin mä voin sitä tehdä etänä, niin se onnistuu täältä käsin. Ja 20, 21, 22, 23, 24. Niin ensi vuonna tulee 8 vuotta
meillä sitten yhteistä taivaalta. Mun piti ihan laskea, koska mä oon niin huono matikassa. En osaa päässä laskea. Mutta täällä on oltu 8 vuotta sitten ensi alkuvuodesta yhdessä. Mikä on aika hullua silleen miettiä. Mutta joo. Tästä nyt tuli taas aika pitkä video. Toivottavasti oli kiva kuunnella höpöttelyjä. Mä oon myös huomannut se, että välillä kun mä vaan laitan puhelimen niinku sivuun, otan niinku tämmösen soft spoken ASMR-video ja sit kun vaan kuuntelee, kun se joku höpöttää siellä, niin siihenkin nukahtaa yllättäen hyvin. Niin toivottavasti tää nyt on toiminut sulle silleen, ja että joudut valitettavasti katsoa tämän uuteen kertaan, koska meni suosikit sivusuun. Ei, mä unohin. Mä tiesin, että mä unohin sanoa jotain. Tää kynttilä, mä sain tän joululahjaksi viime vuonna äitiltä. Ja tää on semmonen puhdas pyykkituoksu. Tää nimi on French Cotton, mutta varmaan niinku Fresh Cotton menee myös tähän samaan sarjaan. Ja tää on niin hyvä tuoksunen. Tääkin on taas sellainen, että mä toivoisin, että voisit tuoksuttaa tästä. Mutta tää tuoksui niin hyvältä, että mä varjelin siis tätä. Että mä en halunnut polttaa tätä, mutta nyt kun tuli nämä syksyn ja talven pimeät illat, niin nyt minä aloin tätä polttamaan. Ja mä oon yleensä tehnyt silleen, että mä sytytän vaan pari näistä, että sitten se ei palaisi niin nopeasti. Mutta tää on siis Blomus merkkinen vissiinkin. Mä en oo yhtään, en yhtään tiedä, mistä tää on ostettu. Mutta joo, se taisi nyt olla viimeinen, mistä halusin sanoa, tai että oli mainitsemisen arvoinen asia. Mut joo. Voit kommentoida sun suosikkeja tonne kommentteihin, jos haluat jakaa jonkun, että mikä on ollut ihan uskomattoman hyvä tuote tai sarja tai mitä ikinä. Jos haluat jakaa tonne kommentteihin, niin lueskelen mielelläni teidänkin suosikkeja. Mutta kiitos paljon, että olit siellä ja jos katsoit tänne asti. Ja mä toivottelen sulle oikein kauniita unia sitten, kun menet nukkumaan, niin toivottavasti nukut hyvin. Ja mä haluan myös kiittää sua siitä, että sä oot ollut siellä milloin ikinä oletkaan tilannut kanavan niin, että olet siellä. Se merkkaa mulle tosi paljon. Ja ensi vuotta odotellessa mulla tulee vielä uutena vuotena tulee semmonen 1 video. Ja sitten taas niin kuin ensi vuoden puolella tietenkin tulee ihan normi aikataulun mukaisesti videoita, kun mä oon kuvannut siis etukäteen, että siellä ne odottaa, että ne tulee julkiseksi, niin toivottavasti siellä tulee sitten mieluisia videoita ja katsotaan, mitä muuta keksitään nyt sitten vuodelle 2025. Mutta tämä on ollut jo niin ihana tämä journey, tämä lyhykäinen matka, mitä olemme yhdessä tehneet, niin tämä on ollut todella merkityksellinen itselleni, niin kiitos siitä, että olet ollut osana sitä. Ja me nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Moi moi!